Lily Grandia. Onko tämä tuholaisongelma yleinen? Varsin yleinen. Noita on siis enemmän. Valitettavan paljon. Mutta ne on miksi heikkoja? Täytyypä investoida moppiin. Miksi tämä hahmo? Grandia on mun lempi RPG. Ja sitten vielä Lili on aivan mahtava hahmo. Hän on äiti, mutta tämän lisäksi omistaa vielä oman ravintolan. Ja on ekspiraatti. Vahvat naishahmot. Eikö vahvat naishahmot saa yhtään enempää? Sitähän minäkin. Kiitos.